Ja viimeiseen yläläkeen nämä kaksi ja nyt Pärmäkoski iskee. Hän on pari metriä tuolta Yhdysvaltain hiihtäjää edellään. Fossesholm, Norjan juhlat tästä tulivat. Norja ottaa kullan. Veng Veng Juha Fossesholm. Eli Tiril, Heidi, Therese ja ankkurina Helen-Mari maalissa. Näin Norja kultaa ja Suomi kamppailee pronssista. Ja Kristi selvästi vielä. Vastaan Diggins. Venäjä ottaa hopean. Pärmäkoski viimeiseen alamäkeen yhdysvaltalaisen edellä. Tämä on huima kamppailu. Suomen naiset ovat taistelleet tänään ja vetäneet hyvällä tasolla kauttaaltaan. Koko kvartetti ja Pärmäkoski laskussa on etevä. Vaarallisesti laskee Diggins aivan hyvin kärrasta. On pari metriä hajurakoa. Pari metriä kautta. Siinä on. Venäjä on maalissa. Pärmäkoski vastaan. Diggins loppukirikappailu. Ja yhdysvaltalainen kaksi metriä Pärmäkoskia perässä. Pärmäkoski lyö tuohon vielä vaihteen. Ja hän sieltä tulee pronssia. Vaihteen. Ja sieltä tykittää. Yes. Suomi yllättää tässä viestissä. Lujilla oli kerta kaikkia. Oli lujilla. Ja Pave oli yllätys. Pave oli sitä. Katsokaa tuota riemua. Siinä on tunnetta. Hei, näin sitä pitää. Näin sitä pitää. Pärmäkoski, wow. Hirvittävä veto tuo viimeisen yläväke. Taistelu Diggins kanssa oli valtava. Ja tämä oli hei voitto näille naisille. Tämä oli voitto. Jasmi Joensuu, Johanna Matintalo, Riitta-Liisa Roponen, Krista Pärmäkoski. Tämä oli voitto tämä pronssi. Minun pitää vähän keräällä. Kyllä, täällä on tunnetta. Selostuskopissa on siellä eri toteen sitten.